päivää. Me aloitetaan nyt tää PvP taas. No. Tää on edustuksia pienellä kuuluu videossa kuitenkin. Ehkä. Kyllä hauskaa tänään, kun mä aamulla pelasin. Kello on tällä hetkellä siis 11. Niin mä pelasin just vähän 9:30. Niin vitsi johonkin, oliko se johonkin tällaisessa kohtaa. Niin veti 2 kertaa takaperin voltin peräkkäin. Eiku 3 kertaa, niin 3 kertaa. Se oli pikkasen hieno. Tollain. Tossa olisi saanut vielä 3, mutta ei vitsi. Vedetään vielä tää kerta. Jos otas. Sitten jos tästä tuli tarpeeksi pitkä video, kun mä en saa kuvattua kuin 5 minuutin videoja. Et se on aivan passi. Kale juttu. Tänne. Otan tuon luolan. Ja vedetään se vielä kerran. Sitten on video lisää. Ehkä tarpeeksi pitkä. Ei oo sitten tarpeeksi pitkä. Täällä on vähän pitkä. No katsotaan nyt. Toi jää. Tässä ei saa mennä liian lujaa. No. Mä tiedän millä me tää vedetään. Jes. Jotain saa huraa. Ei. Otetaan. Rata. Ajoneuvo. Lehti. Aloit. Tää ei yleensä niin kuin noin muut ilmassa. Poronpää. Joo, tällä pääsee tää hyvin paitsi. Tuo meni pikkasen lähelle. Niskakin kerran pelastetaan. Niin, se veti tää tankilla, mutta ei oikein mennyt. Sehän oli niin, että melkein osu. Ei joo, mutta näis. Eiku. Joo, se veti tää, mutta näis erittäin pienissä kohdissa sitten osuu aina, niin sillä oli aivan turha vetää. En mä tiedä minkä mä rupean tästä. Minkä vehkeeseen. Joo, tällä pääsee hyvin tää. Level 3. Kyllä tää menee kyllä. No. Te näitte kuinka hyvin vedettiin. Mulla loppuu kuvausaika ihan justiin. Jos loppuu, niin mä lausun tästä nyt, että se on seuraava video. Moi moi moi!